是啊，为什么要展现到这样的一个过程？你这么厉害，你还做？是啊，你他妈知不知道我是谁啊？我怎么会知道你是谁？你他妈知道我是谁？你是谁？你是谁？你是谁？你是谁？你又是谁啦？你是谁？哎，听我讲一次，你不是猪，你不是狗，你是人。讲一次。我不是猪，我不是狗，我是人。我不是猪，我是狗，我是人。他是狗。我不是猪，我不是狗，我不是人。我是猪，我是狗，我不是人。我们还不长发是男流长情怀，我们再看结果。Mieti ääneen, mulla on iso nenä, sä voit istua se päälle. Äijä vittu nisti, safkaa himas jotain lääkkeet. Älä kooda mulle, jos sulle ei oo mitään tärkeet, joo. Ja noi ei oo sun mände, ilman haippii kuka noista ei halua sua ees tänne. Jengi puhuu liikaa ja sanoo koht mä oon cancel. Mä tiedän valmiiksi, et noi ei käy lännessä. Mä tein Spotifysta 20, koot räpistä yli 40. Söpömimmin vieressä, silti mulle ei seissy. Mä haluu mitään horoa, pitää melkein olla neitsyt. Ja turha väität mulle, et se on